Ollaan taas vähän poliisihommissa. Tervetuloa vaan mukaan. Katsellaan tässä, mitä taas tapahtuu. Vai tapahtuuko yhtään mitään? Ja tosiaan tykkäsin sitä viime videosta sen verran, että... Niin, tykkäsin sitä viime videosta sen verran hyvin, että ilman muuta tehdään lisää ja... Toivottavasti peli vaan toimii kunnolla. Mulla on jotain kovalevyongelmia, joten... Tää ei oo ihan täysin toiminut viime aikoina. Mutta nyt tää näyttää toimiva. Ihan niin kuin pitääkin. Toinen ammutaan. Ammutaan, hei! Seis! Jätkä alkoi ampua mua. Mitä sä mua ammut? Niin, kädet ylös! Ai. Sä aloit nukkuu. No se oli nopee. Ei kerennyt reagoimaan ollenkaan. Jätkät koitti kanalalle alkaa vittele. Huonostihan siinä kävi taas. Kerennyt mitään tekeen. Tuomi kyllä pysäytetään. Se on sen näköinen kaveri. Vittoksille. Pursuitte. Lähetään takaa ajoon. Jospa tää päättyi vähän paremmin kuin äsken. En nyt tuu siitä edestä, niin mä vähän... Mihin sä luulet meneväs? Kädet ylös, housut alas, täältä tulee munavaras. Noin, siihen mahalles. Viedään itte tää asemalle. Ihme porukka. Se saatiin edes yks hengissä. Mikä sinänsä on jo ihan hyvin. No viedäs tää muijani selli. Oh! Tähän nyt. On toimintaa täynnä. No niin, ulos sieltä. Viedäs tää muijani sisälle asti sit. Pitääks sulle antaa vähän sähköä? Älä pakota mua antaa sulle sähköä. Kävelekö nätisti mun kanssani? Nyt viedään sut suoraan putkaan sit. Hyvää päivää. Aivan kännissä. Sellit on täällä päin. Viedään sut suoraan tänne kellariin. Täältä löytyy sulle joku paikka aivan varmasti. Tänne. Noin. Sinä pysyt nyt täällä. Turpa kiinni. En mä sua. Menihän se nukkuu. Jaksa kuunnella tommosta mäikkäämistä. No nyt on uusi auto alla. Lähetään jatkaan partiointia. Pysähdyhän nyt. Tuo on joku tehtävä menossa, mutta... Odotetaan me tästä nyt. Kaveri. Tarkastukseen. Anna henkkärit ajokortti. Löytyykö sulta mitään? Ei aktiivisia etsintäkuulutuksia. Mites auto? Onko sun omistama? On. Päästetään reitseli jatkaa matkaa. No, hyvää päivän jatkoa vaan. Ja käydään hakeen tuo. Tuostaan tulikin hyvä homma meillä. Shane Fokker. Aha! Seksuaalirikollinen Shane käydään kyllä hakemassa. Shane saa kyllä vähän sähköä munille. Itse asiassa ei haittaa, jos joku harhaluoti lentää. Mulla ei ole mitään tarvetta saada Shaneä elävänä. No niin, Shane. Kill you, you piece of garbage! Ah!
Ja äläkö kiinnostaa ahdistella naisia. Sori! No voi hitto! Noin. Yksi paskakasa maailmassa vähemmän. Se juoksi karkuun, tekin näitte. Ja se oli aseistautunut. Siksi sitä ammuttiin 12 kertaa selkään. So, no käydään tuo, niin saadaan. Aha! Aha, otetaan taas kaveri kiinni. Aha! Hei! Noni! Ottakaa te se kiinni. Mä en jaksa lähteä kuskaan sitä yhtään mihinkään. Mitkä? Okei! Mä taitaa olla rikki nää mun pillit. Toi näytti siltä, että sillä ei ole kaikki kondiksessa tossa autossa. Katotaas, mitäs tää kaveri on syönyt. Mikä siä meni? Miks se on punainen? Mitä? Kuka sä oot? Älä anna mun huonon pilli huijata sua. Noni? Osu niin kovaa, että jätkä lensi autosta istuen pihalle. Oi! Jumalauta, sä lähet linnaan. Välittömästi linnaan. En mä sitä tappanut kuin tämä. Otetaan vähän apujoukkoja mukaan tähän. Tää on vaarallista, kun rekka karkaa. Mitä? Vamp! Kuka perkele mua ampu? Pihalle! Pistetään sullekin korut ranteeseen. Ja sitten me kyllä soitetaan joku hakee sut. Mä en jaksa viedä sua mihinkään tänään. Mitäkää? Ei mä oon täällä. Tuukko hakee? Tuun. En tuu. Minkä mä oikein tilasin? Niin nää on nää kytät sieltä story modesta. No sama kai se on mihin se menee. Joo, en mä kyllä pääse nyt liittyyn tähän takaa joo tällä autolla. Nyt etitään lähin poliisiasemaa, että me saadaan uusi auto. Pysäytetään tää, katsotaan mikä kaveri tää on. Hello! Annappas henkkari. Kiitos. Thomas King. Joo. Eiköhän tää autokin oo kunnossa sitten. Jaha! Varastettu auto. Ja vielä pysähdyit. No? Kokeillaan nyt sut läpi. Mitä löytyy? Jaha. Ja sitten lähdetään kuule linna. Hetkinen. Otetaan tälle kyyti, niin mä vien
Mä otankin tän muijan tosta kanssa. Mä en saa kuljetusta tällenne. Ai sä tuut taas sinä. Sinä lumipoliis, hei! Tää lähet linnaan putkaan kanssa. Tulkaahan te hakeen tuo. You piece of crap. Ai säkin tuut. No mulla alkaa olen teitä täällä jonkin verran. Mullehan mä tilasin kyllä kuljetuksen. No mun auto katos, voi perkele. Se mun auto. Mitä sä meinaatte? Sä ne kaikki kytät viipyy. No tulkaa nyt perkulle joku viemään nää. Noni. Koko peli kaatu. Tää meni niin sekasin mun pidätyksistä, että... Tai ei peli kaatunut, mutta tää modi kaatu. Tää muijaa mun käsipuolessa koko ajan. No noin mä pääsin siitä eroon, mutta... Se nyt kituu sitten siinä. Anteeksi herra, mutta olettekohan vähän väärässä paikassa. En mä nyt voi sitten tehdä mitään, sitä ei voi käynnistää tuossa kesken kaiken, joten mun on pakko lopettaa tää jakso tähän. Mä ehkä pöysin vähän liikaa backupia, mutta totta, kiitos kun olit taas seuraana, muista tykätä ensi jaksoon, se on moro. Noi, hoidetaan nyt nää tästä tuun. Vittuun nää epäillyt tästä, niin ei vittu mitään mielipahaa kellekään, noin. Se on kuollu. Toikin on kuollu. On varmaan vaan epäilyttävää, että ne on käsiraudoissa vielä. Tulkaa sitten nyt veke sieltä. Sehän juoksi kun pikkulikka karkuu.